tarjoilija hommaa Teeplernassa. Niin, sanotaanko, että mehän ollaan saksalaistyyppinen ruokaravintola ja missä meillä on sitten oma panimo kyljessä, että sanotaan, että sieltä vehnä on tämän vuoden ehkä semmoinen, mihin meillä on keskitytty, että täällä Sopissakin meillä on tällä hetkellä 5 eri vehnää tarjolla. Ja se on ehkä tällä hetkellä semmoinen, ainakin täällä Sopissa. Muuten meillä on sitten vähän niin kuin laidasta laitaan. Ehkä sanotaan tommoset niin kuin voimakkaasti humaloidut olleet on meillä se, mikä vetää ehkä suurimman kannan tai ottaa niin kuin voi päälle, tai siis on niin kuin päällimmäisenä se suurin. Löytyy Barley Wine vuodelta 2010, serritynnyrissä kypsytetty puoli vuotta ja sen jälkeen tankissa kypsyttyä. Se oli meillä pullossa hetken aikaa, mutta pullot on loppunut, että nyt se maku on pehmentynyt ja parantunut vaan ajan saatossa. Et sitä suosittelen, sitä ei nimittäin paljon ole enää jäljellä. Että se varmaan menee tämän Sopin aikana kokonaan pois, että se on kyllä semmoinen ehdoton suosikki. Ja sitten totta kai noi meidän vehnät, mitä meillä on, niin niitä suosittelen myös tulla maistamaan. Tämä on hienoa. Kovasti kiitos. Kiitos.